Joo, eli moi, se olisi LPS Freddy Pet Shops täällä. Ja tässä videossa mä ajattelin näyttää teille mun kaikki aidot petsit. Niitä ei ole paljon, koska ei meillä ole varaa ostella hirveästi niitä aina. Joten niitä ei ole sitten kertynyt hirveästi. Joten voidaankin aloitella. Eli ensimmäinen on tämä, minkä mä voin näyttää sitten, että nämä ei ole missään järjestyksessä, mutta tämä on eka. Sitten on kollia tässä näin. Sitten on tällainen apina. Mulla on vähän tällaista glitteriä tossa. Sitten on tällainen korgi. Niin kiva korgi. Sinne päin niitä petsejä. Sitten tällainen kissa. Ja tämmönen koira. Ja tästä mä en tiedä, onko tää petsi tai mikä tää on, mutta kuitenkin tällainen on olemassa minulla. Mä en tiedä mikä tää on, mutta kuitenkin. Joo. Siinä oli mun kaikki aidot petsit. Ja älkää laittako please tonne kommentteihin, että mulla on vähän petsejä, koska ei mun äiti ja isä osta niitä niin useasti kuin joillain ostetaan. Mutta joo, ei mulla ollut muuta tässä niin kuin sanottavaa, mutta joo. Mulla nyt tässä aluksi tulee joka päivä videoita, mutta mä en tiedä, niin tänään tulee ehkä vielä toinen video, jos mä jaksan tänään editoida sen, mutta tänään luultavasti tulee, ainakin mä teen tänään videon, ja siinä on yllätysvieras, ja se yllätysvieras on tuo LPS Retu Pet Shops, ja vaihtaa sen nimen LPS Retu TV:ksi, mut joo. Mä en halua tästä mitään hirveän pitkiä näin aluksi, kuitenkaan kun teen videoita, niin mä en halua pitkiä videoita. Mut joo. Tää oli LPS Freddy TV:n video. Ja LPS Freddy TV kuittaa. Nähdään ensi videossa. Moikka!